Markuksen top 3 nuoruuden julkkisihastukset. Kolmonen Jessica Biel ja kakkonen Charisma Carpenter. Cindy Crawford, Madonna, Jennifer Aniston. Kyllä mä ykköseksi heitän Jessica Alban. Mulla oli paljon julisteita seinällä silloin. Siellä oli yksi juliste seinälläni, jossa oli Janina Frosteli, nykyinen Fry, kova, Panosen kova. Porjo. Helposti kärkeä. Sä kävit muuttaa sun nimenkin Panosrinteen. Eli siis Janina Frostel on sun Jari Puikkonen.